Tervetuloa tähän jaksoon seuraamaan, kun mä teen muutaman tämmöisen keväisen kukka-asetelman tai kukkaruukku-asetelman. Ja löytyi tommosia aivan siis vastustamattoman värisiä sinililoja orvokeita. Mä lähden sitten mun Tukholmasta ostamiin sinkkipateihin nyt laittamaan ainakin ensimmäisen. Ja siihen mun laittanut ihan tuommoista peruspuutarhamultaa ja sitten sekoitin vähän tuommoista Neudorfin kukkalannotetta siihen. Pohjalla on reijät tehtynä aikaisemmin, että vesi pääsee pois. Ja sitten oli tämmöisiä aivan todella kauniin värisiä hyasintteja. Ja noihan mä laitan sitten maahan, kun ne on tuosta asetelmastansa tehtävänsä hoitanut. Niin kyllä aika ihanan väriset sitten puutarhaan. Kokeillaan sitten seuraavaksi vähän tähän, miten tuommoinen narsissi sopisi. En ole ihan hirveän suuri fani niin oikein kirkkaan keltaisten narsissien, niin löytyi tuommoisia ihania vähän tuommoisia niinku vaalean keltaisia. Ne on musta tosi raikkaan värisiä, ton sinisen kanssa ihan tosi kaunis yhdistelmä. Mutta enpä tiedä, mitenköhän nämä nyt tähän oikein asettuu. Jaa, eipä nämä kyllä oikeastaan ollut hyvät. Antaa ottaisiko kaikki pois vai? Joo. Ne ei ollut oikein tasapainossa nyt tässä. Katsotaan, jos menisikö tää. Ei. Ei nämä ollut hyvät tähän. Mä laitan ne erikseen tuohon omaan ruukkuunsa sitten. Ne saa olla siinä sitten kaikki kolme. Mä otan nyt tästä. Tää oli aivan todella tiivis paakku nyt tää. Katsotaan, saanko mä sitä jotenkin irti. Tosta näppärästi. No joo, täytyy ottaa vähän apuvälineitä. Saa sen edes pois, kun en haluaisi runnoa noita kukkavarsia. Ja tässä kohtaa mä ajattelin, että mä erottelen. Tuolla on kuitenkin nyt niin kuin useampi taimi, niin mä saan siitä sitten eroteltua tonne. Sopivasti vähän ripoteltuu sitten tuohon ruukkuun niitä. Orvokin juuret aika hyvin tätä kyllä kestää, että sitten vaan kunnon kastelu päälle, niin ei ne ole milläskään, vaikka vähän irti niitä tuosta repii. Kiitollinen hyvä kasvi. Ja mä teen aina orvokkien kanssa silleen, että kun mä keväällä näitä ensimmäisenä ostan, niin nehän kestää ihan siis uskomattoman hyvin noita pikkupakkasia, niin mä oon sitten vaan leikannut nää, kun ne rupeaa repsottaa. Ja kyllä ne sieltä niin kuin aika nopeasti sitten rupeaa taas kukkimaan. Että toi on kyllä semmoinen koko kasvukauden kukka, tämä orvokki. Et ihan todella ehdottomasti niin kuin kukka, jolla aloitetaan sesonkia ja lopetetaan. Laitetaan sitten tähän seuraavaksi vähän noita helmililjoja. Otan ensin vaan pois täältä nämä
kuihtuneet kukat, niin se ei sitten käytä voimiansa noiden siemenien tekemiseen. Et siinä mielessä orvokkia kannattaa nyppiä pois ne kuihtuneet kukat, ja onhan se tosi paljon nätimpikin sitten. Ja tosiaan sitten näitä helmililjoja. Niitä mulla puskee viime vuotisistakin kevätruukkuasetelmista näköjään nyt tänä vuonna ylös. Ne on talvehtinut hyvin lumen alla. Täältä sitten erottelen tuommoisen pienen nipun aina niitä. Saan niitä vähän tonne sitten ripoteltua. Tuo vähän vastaväriä tuohon sinililaan. Mutta eikö toi on kyllä niin kaunis väri tuossa orvokissa, että nois hyvä sinteissäkin. Ihan sydän on sykkyrällä. Sitten vielä lopuksi kastelen vähän tätä, tai vähän oikeastaan kunnolla. Kaikki niin kuin ymmärtääkseni aika lailla pahin juttu, sitten jos tulee yöpakkasia, niin on se, että toi astia on ihan kuiva. Et silloin jos noi kukat ei ole niin kuin hyvässä kosteudessa, niin sitten ne pakkanen herkemmin pääsee niihin sitten vaikuttaa. Tämmöinen sitten tuli. Tykkään tosta sinkistä. Se on kiva kontrasti tommoselle herkkyydelle. Vähän tommonen rujo. Ja sitten narsissit pääsi omaan ruukkuunsa. Torvinarsissi. Ja sitten mä tein tämmöset vähän vaaleammat raikkaat asetelmat tuohon etuoven portaiden ruukkuihin. Ja sitten ylimääräiset pääsi vielä tonne. Sitten mulla on tosiaan tää Maira persikka kasvihuoneessa, joka on pikkuhiljaa lähtenyt kukkimaan. Nää on tosi herkät nämä kukat ja se on ihan täynnä niitä kukkia. Ja mä oon sitten pensselillä niitä vähän pölytellyt, että jospa meille tulisi sitten persikkaa loppukesästä. Toivotaan. Kiitoksia taas ihan tuhannesti, kun katselit mun blogijaksoa. Nähdään taas ensi blogissa. Moikka, ihanaa kevään odotusta.